Moi! Tänään puhumme sunnuntain eduskuntavaaleista ja tutustumme Suomen pienempiin puolueisiin. Seuraamme nelosluokkalaisia, jotka jäävät viikonlopun ajaksi sometauolle. Käymme myös Jyväskylässä pelaamassa koripalloa Lauri Markkasen koriskoulussa. Sunnuntaina on eduskuntavaalien virallinen vaalipäivä. Ja ensi viikolla tiedämme, ketkä Suomen asioista päättävät seuraavan 4 vuoden ajan. Pari viikkoa sitten esittelimme Suomen suuret puolueet, nyt luvassa on pienempien puolueiden esittelyt. Tämä on meidän lempiyhteinen tekeminen, on pelata Uunoa. Ja meillä on sellainen sanonta mun perheessä, että aina pitää olla aika yhdelle Uunolle. Tohtorihattu. Tämä ei ole taikurihattu, mutta on tohtorihattu. Muistakaa kädet, muistakaa kädet. Hyvä. Tämä menee tosi hyvin. No menee. Niin mä katson, te opitte kyllä tosi nopeasti. Olen jotenkin oppinut sen, että on todella tärkeää, että meillä on välillä tylsää. Koska se on myöskin sellaista aikaa, jolloin me joudutaan miettimään, kun me joudutaan itse keksimään itsellemme tekemistä. Kun mulla ei ollut mitään muuta tekemistä joskus, kun tulin koulusta, niin mä otin sen pallon ja lähdin ulos pihalle ja heitin sitä palloa. Mä haluaisin olla rakentamassa sellaista Suomea, jossa kaikilla lapsilla olisi hyvä elämä ja jotenkin voisi katsoa ja unelmoida kauas tulevaisuuteen. No mä ajattelen, että mä haluaisin, että me ainakin osattaisi toimia kaikkien suomalaisten mielestä niin, että koko Suomen asiat on tärkeitä. Siis ei vaan Helsingin asiat tai ei vaan Utsjoen asiat, vaan koko maa on tärkeä. Meidän on yhdessä ponnisteltava niin, että me saadaan se velkaantuminen loppumaan. Mutta samalla se pitää tehdä niin, että pidetään huolta siitä, että ihmiset pysyvät mukana. Mutta mä luulen, että ne, joilla ei ole asiat hyvin, niin niillä se tilanne vaan niinku pahenee koko ajan ja on sellaista niinku turhautumista. Kun meidän koulussa kävi meidän alueen kansanedustaja, mä olin silloin ehkä 5. tai 6. luokalla. Ja hän sanoi sitten, että jos te olette kiinnostuneita näistä yhteisistä asioista ja haluatte olla niistä päättämässä, niin kyllä teistäkin voi tulla kansanedustajia, ihan kenestä vaan. Ja mä muistan, että silloin niin kuin mun mielessä kävi semmoinen ajatus, että voisihan se olla aika hienoa. Helsinkiläisen Koskelan ala-asteen neloset päättivät kokeilla, miten viikonloppua vietettiin 30 vuotta sitten, eli ilman digilaitteita. Nyt he kertovat, miten se sujui. Koskelan ala-asteen koululaiset ideoivat haasteen, jossa he kokeilivat elää yhden viikonlopun kuin aikana ennen digilaitteita. Kiellettyjä olivat esimerkiksi tietokone- ja konsolipelit, Instagram, TikTok, Snapchat, WhatsApp, tekstiviestit, YouTube ja Netflix. Haasteeseen osallistuneet perheet valitsivat yhden kännykän kotipuhelimeksi. Sillä pystyi soittaa ja vastaanottaa puheluita. Nyt kuulemme oppilaiden ajatuksia haasteen ensimmäiseltä päivältä. Tästä tulee kivaa, varmaan semmoista, että no, ilman tietokonehommaa. Mulla on ainakin jo viikonlopuksi joka päivälle tekemistä. Jos ei ole, niin mä soitan jollekin kavereille, kun meillähän on semmoiset kotipuhelimet. Varmaan näen kavereita ja ulkoilen. Tästä tulee aika kivaa, niin kuin, aika silleen rauhallista ilman mitään laitteita. Mulle varmaan isoin muutos on, että no mä yleensä lauantaina katon aamulla joku 3 tuntia tietokonetta. Sitten just, ettei saa katsoa mitään YouTubea eikä ollenkaan, että pitää katsoa vaan niitä TV-kanavia. Sä saat nähdä, että niinku, pystyykö sä siihen, niinku, pystyykö sä olemaan niinku 30 vuotta sitten. Pystyykö sä olemaan? Näin oppilaat kommentoivat haasteen sujumista viikon lopun jälkeen. Mulla meni ihan hyvin. Jos kun oli tylsää, niin olisi tehnyt mieli ottaa puhelin, mutta kyllä siitä ylipääs. Kerran vahingossa otin puhelimen käteen, mä laitoisin takaisin. Mulla oli 7 tai 8 000 viestiä yhdessä appissa.
mä kuuntelin radiota, mä vaan menin sängylle ja yritin löytää jotain mielenkiintoista sieltä, mutta ei sieltä kauheasti mitään mielenkiintoista löytynyt. Ekan päivän jälkeen se alkoi niinku tuntua vähän helpommalta kuin se. Meillä osallistui vaan mä ja mun äiti, niin mun äiti hävisi samana päivänä, kun haaste alkoi. Äiti pystyy, se teki jotain työasiat, mutta ne oli sallittu. Mun iskä ei pystynyt, se katsoi jotain uutisesta, se puhui jotakin videopuheluita se kavereitten kanssa. Ja ainakaan pikkuveli se ei kyllä kauhean niin kuin pitkään jatkunut se haaste, mutta iskä selvisi niin kuin yhden päivää. Näyttää siltä, että oppilaat suorittivat haasteen paremmin kuin heidän vanhempansa. Vielä hetki sitten Suomella ei ollut yhtään pelaajaa koripallon tähtiliigassa NBA:ssa. Nyt siellä pelaa Lauri Markkanen, joka on noussut maailman parhaimpien pelaajien joukkoon. Laurin kotikaupungissa Jyväskylässä Laurin oma koriskoulu on innostanut monet kokeilemaan lajia. Panu kävi katsomassa, millainen meininki siellä on. Kuka on Lauri Markkanen? NBA-supertähti. Se on reenannut pienestä ja se osaa kaikkea. Onko sillä jotain erityisiä vahvuuksia? Ehkä heittämän isoksi mieheksi. Se osaa kaikkea, kaikkea se osaa. Miltä se tuntuu, kun tommonen supertähti on olemassa? Onko siistiä, että se on Suomesta? Onko siistiä, että se on nimenomaan tältä Jyväskylästä? On se ollut ihan kiva katseltava, kun suomalainen pärjää NBA:ssä. Niin, jyväskyläläinen. Oli NBA All-Stars-ottelu. Sä heräsit yöllä katsomaan. Joo. Oli ihan se pakko katsoa livenä. Monelta sä heräsit ja mihin asti sun piti valvoa? Mä heräsin kouluaamuna. Mä heräsin 2:30 ja peli kesti 6. Et sä nukkua enää ennen koulumenoa? Kerkisin mä tunnin. Mites Lauri pelasi? No hyvin, kun pelasin ekaa kertaa All-Starsissa ja sitten sieltä tuli voitto. Mitä on jotain muita suosikkipelaajia? John Morant ja Stephen Curry ja LeBron James. Minkälaisia tavoitteita teillä voisi olla koripallossa? Mihin ihmeeseen koripallossa haluatte päästä? No NBA. NBA. Kerro, miten sä pääset NBA. Mitä sun pitää tehdä? Käydä peruskoulu hyvin ja sitten mennä urheiluluokalle. Sitten sieltä Jenkkien yliopisto ja sitten siitä kautta draftia NBA. Se on selvä ja suora suunnitelma. Onnea matkaa. Entäs siellä? No pitää treenata ja sitten pitää käydä kouluja. Sitten pääsee yliopistoon tai ehkä. Niin. Sieltä voi päästä NBA. Tuntuuko se nyt, että kun Lauri Markkanen pelaa siellä, niin se voisi olla teillekin mahdollista? Joo. Joo. Joo, se on totta. Ja kun Lauri donkkaa, niin säkin donkkaat joskus. Joo, se on. Katsokaapas tarkkaan tämän nuoren lehmän vatsaa. Viikon klipissä esiintyy tänään vasikka, jonka turkista löytyy hauska hymynaama. Kuukauden ikäisestä vasikasta on tullut paikallinen nähtävyys Australiassa. Erityisesti lapset ovat tulleet katsomaan sitä. Hymynaaman takia vasikka sai nimekseen Happy, eli iloinen. Ensi viikolla on pääsiäisloma, joten seuraava uutislähetys on katsottavissa vasta 2 viikon päästä. Kivaa lomaa kaikille! Moi moi!